Okei, joo, no mä jatkan tästä. Eli mun nimi on Pasi Takkinen ja itse asiassa tää, mistä mä aion puhua, niin tää jatkuu suoraan siitä, mistä Tere äsken puhui. Eli jos te pidätte mielessä sen tavallaan taustan sille romahdukselle ja ne syyt, joita Tere esitteli, niin me voidaan tavallaan nyt suoraan jatkaa sen seurauksiin, että mitä se tarkoittaa käytännössä. Ja mä esittelen sitä tämmösen Dimitri Orlovin näkökulmasta, joka on mun mielestä tällä hetkellä ainakin tosi kiinnostava ja ajankohtainen romahdusteoreetikko, koulutukseltaan insinööri ja syntynyt neuvostoaikaan Leningradissa, Suomelta valloitetuilla alueilla Karjalassa. Ja sitten minun perheeni on muuttanut Yhdysvaltoihin, siellä kouluttautunut ja nyt asuu purjeveneessä Yhdysvaltojen itärannikolla. Ja julkaisee viikoittain blogia, kirjoittanut pari kirjaa ja muutenkin osallistuu yhteiskunnallisen keskusteluun. Et suosittelen kaikille, että sitä blogia se julkaisee viikoittain, sitä siellä on tosi relevantteja juttuja ja hän niin kuin jatkuvasti seuraa tapahtumia ja pysyy niin kuin ajan tasalla. Ja sitten hyvä tapa aloittaa myös, esimerkiksi Vipun nettisivuilla on pari ihan kelvollista suomenkielistä artikkelia Orlovista. Joo, mennään eteenpäin. Eli Orlovin yksi keskeisiä pointteja, missä on tullut tunnetuksi, on tämmöinen teoriaromahduksen viidestä tasosta. Ja just tänä vuonna julkaistussa kirjassa se esittelee sen romahduksen yksityiskohtaisesti ja sitten tämä alaotsikko on Survivor's Toolkit, eli siinä on niinku vihjeitä siihen, miten voisi selvitä. Mä laitan tämän kiertää, voitte silmäillä. No Tere aika paljon äsken esitteli näitä asioita, mitä tässä on taustalla, mutta mä lyhyesti sanon kohta kohdalta, mitä nämä Orlovin mielestä pitää sisällään. Eli se alkaisi finanssiromahduksesta tai rahataloudellisesta romahduksesta, missä markkinat muuttuu arvaamattomiksi ja riskien arviointi muuttuu mahdottomaksi. Se on taloudelliset instituutiot menettää maksukykynsä, ihmisten säästöt mitätöityvät ja rahallisen pääoman enää pääsi käsiksi. Eli se lähti siitä. Sitten siitä seuraa liiketaloudellinen romahdus, että usko kaupan tarjontaan katoaa, raha menettää arvonsa tai siitä on pulaa, hyödykkeitä hamstrataan, yhteiskunnissa tuonti- ja vähittäismyyntiketjut hajoavat ja tulee puutetta välttämättömyystarvikkeista, eli jonkinlainen pula-aika. Sitten se, että seuraa poliittinen romahdus, jossa usko valtion kykyyn huolehtia kansalaisista katoaa. Julkisen sektorin yritykset lievittäen niukkuutta epäonnistuvat, sillä ne ovat riippuvaisia kaupallisista tahoista. Poliittinen järjestelmä menettää oikeutuksensa ja merkityksensä. Orlovin mukaan esimerkiksi Neuvostoliiton romahdus eteni siihen kolmostasolle asti pahimmillaan. Sen jälkeen se ponnahti takas, mutta nyt hän näkee, että se esimerkiksi Yhdysvaltojen romahdus ei välttämättä ponnahda siitä enää takas. No, mennään eteenpäin. Sitten siitä seuraa sosiaalinen romahdus, missä paikallisyhteisöt, hyväntekeväisyysjärjestöt ja muut sosiaaliset instituutiot rientävät täyttämään julkisen vallan jättämää tyhjiötä, mutta epäonnistuvat resurssipulan ja sisäisten erimielisyyksien takia. Ja siitä seuraa kulttuurinen romahdus, joka käytännössä tarkoittaa myös hobbesilaista luonnontilaa, että ihmisten kaikkien sota kaikkia vastaan. Usko ihmisyyteen katoaa, ihmiset kadottavat kyvyn ystävällisyyteen, anteliaisuuteen, huomaavaisuuteen, kiintymykseen, rehellisyyteen, vieraanvaraisuuteen, myötätuntoon ja auttamiseen. Ja Orlov ei esitä tälle mitään aikatauluja, toki se on niitä pohtinut, mutta tämä on enemmänkin yleismalli modernin teollisen sivilisaation romahduksesta ja sen eri vaiheita voi sitten seurata, että missä mennään minäkin hetkenä.
että se on tietynlainen yleispätevä teoria modernin yhteiskunnan romahduksesta. Ja se on nyt myöhemmin miettinyt tätä ihan itse asiassa viime kuukautena, se on uudelleen ajatellut tätä sen teoriaa ja se sanoi, että näin. Olin optimisti ja loin alitajuisesti skenaarion, missä teollinen sivilisaatio romahtaa tarpeeksi nopeasti niin, että luonnonympäristöstä jää jotain jäljelle. Tämän skenaarion jälkeen ihmiskunnan jäljelle jääneet voisivat aloittaa puhtaalta pöydältä. Eli tämä kuva on vähän havainnollista, että se romahdus etenisi tiettyyn pisteeseen asti ja sieltä voitaisiin tavallaan aloittaa tehdä uusi kestävämpi alku ihmiskunnalle. Ja tähän sen näkemykseen sisälti tämä, että kolmas taso eli poliittinen romahdus pyyhkii suurimman osan poliittista järjestelmistä pois kartalta. Tästä romahduksen vaiheesta selviytyvät pienet anarkistiset ja autonomiset ihmisryhmät, joissa on riittävä sosiaalinen koheesio, pääsy luonnon resursseihin ja kulttuurista pääomaa. Kulttuurisella pääomalla tarkoittaa todellista face-to-face kasvokkaista kohtaamista, eli niin kuin todellisia aitoja yhteisöjä, ihmissuhteita ja suullista perinnettä. Ihmiset, jotka ei kuuluisi tällaisiin autonomisiin pienryhmiin, käyvät läpi romahduksen kaikki vaiheet ja menehtyvät nopeasti. Se oli Orlovin näkemys alun perin. Eli, ja Orlov on sitä mieltä tosiaan, että nämä kolme ensimmäistä vaihetta on väistämättömiä. Ne on niin kestämättömille pohjille rakentuneita, että niihin ne niin kuin tavallisen ihmisen kannata uhrata aikaansa ja vaivansa ja energiansa niiden estämiseen. Vaan että se niin kuin sanoit, kannattaisi kaivaa ne vallihautet silleen, että saisi esimerkiksi jonkinlaista yhteisöllisyyttä rakennettua niin, että se oma porukka jäisi tuohon sosiaali- tai pystyisi välttämään sosiaalisen romahduksen. Mutta nämä ylemmät on joka tapauksessa mennyt tähän hänen mukaansa. Ja sitten tästä seuraa myös se, tai että korostan, että ne on sitten kiinteitä ryhmiä, jotka selviävät ja aineellisesti ja henkisesti omavaraisia. Ja sitten vaikka Orwell tituleeraa itsensä romahdusteoreetikoksi, niin siinä selvästi tämän koko ajattelun taustalla on huoli ympäristön ja ihmiskunnan tulevaisuudesta. Mutta se, hän ei niinku siitä teoreetisoi tarkemmin, se on vähän oletus, että se on huono asia, että tämä luonnon ympäristö tuhoutuu teollisen sivilisaation myötä. Tässä mielessä Orloville romahdus on apokalyptinen mullistus, joka on tuskallinen, mutta lupaa parempia aikoja. Ja tietyt oikealla tavalla ajattelevat ja toimivat ihmiset selviävät romahduksesta. Eli ehkä tämmöinen näkemys valituista sitten, tai jotka tekee työtä oikealla tavalla, niin selviää. Mutta sitten ihan viimeisin päivitys tähän on nimenomaan tämä kuudes kohta, jonkahan lisäsi tuossa viime kuussa tuli ajatelleeksi tätä, että niin on vielä romahduksen kuudes taso ja se on ekologinen romahdus. Ja Orlov nostaa siinä esille kolme häntä eniten huolestuttavaa asiaa. Ensimmäinen on muovi ja muut petrokemian tuotteet, jotka alkaa täyttää meidän luonnon ja meret. Ja kun ne hajoaa, niin siitä tulee semmoisia tapahtumaketjuja lähtee käyntiin, jota ei pysty enää kääntämään, että ekosysteemeihin alkaa tulla kaikenlaista mutaatio- ja epämuodostumista ja lisääntymiskyvyttömyyttä näistä muovipartikkeleista. Toinen, mistä Orlov on toistuvasti huolissa ja muistuttaa, on ydinvoimalat, ydinaseet, ydinsaasteet ja ydinkoealueet. Jos tämä romahdus etenee poliittisen tason asti, niin silloin ei ole mitään tahoa enää pitää huolta näistä asioista, esimerkiksi jäähdyttää ydinvoimaloita tai muuta, jolloin ydinvoimalat jää heitteille ja ekosysteemi ja planeetta käytännössä täytyy radioaktiivisesta saasteesta. Ja kolmas Orlovin iso ympäristöpointti on ilmastonmuutos, joka voi myös olla tämmöinen käsistä päässyt katastrofi. Ja Orlovin mukaan mikään näistä kolmesta ongelmasta ei ole tällä hetkellä ratkaistavissa. Eli toisin sanoen tässä nyt sitten seuraa se, että jos romahdus etenee kutostasoon asti, eli ekologiseen,
niin me jokaisella meistä ja meidän jälkeläisistä selviytymisen mahdollisuus on nolla myös niillä kaikkein parhaimmilla yhteisöillä. Eli kellään ei ole mitään mahdollisuuksia. Tästä seuraa, että kaikenlainen survivalismi on turhaa, jos maapallo ei pysty enää ylläpitämään elämää. Tai asia voisi myös sanoa niin, että ympäristön suojelu on kaikkein perustavanlaatuisinta survivalismia. Ja Orwell ei tiedä, kuinka ekologinen romahdus olisi vältettävissä. Toisin sanoen hän on sitä mieltä, että yksikään tähän mennessä esitetyistä ratkaisuehdotuksista ei ole uskottava. Olenaan Santeri seuraava. No sit Orwell on jo joitain vuosia sit hahmotellut tällaisen ajatusleikin supervallan hallitusta alasajosta. Ja se sanoi, että sen voisi toteuttaa esimerkiksi Yhdysvalloissa romahduspuolue, jonka poliittinen päämäärä olisi se, että saastuttava ja romahtava supervalta lakkauttaisi itse itsensä ja poistuisi näyttämöltä ja jättäisi paremman maailman jälkipolville. Siihen kuuluisi tällaisia kohtia kuin, että kaikki ydinreaktorit on kapseloitava, ydinasejärjestelmät on purettava, käytetty ydinpolttoaine on loppusijoitettava, sotilastuvipohjat ympäri maailmaa on purettava ja lakkautettava. Ongelmien laitosten, hyötyjen kaivosten ja ydinkoealueiden siivoamista on nopeutettava, jotta säästyttäisiin vielä vältettävissä olevilta ympäristökatastrofeilta. Sitten viikat kaksi pointtia liittyy sosiaaliseen kestävyyteen, eli miten me saataisiin ihmisetkin selviämään siitä romahduksesta. On se, että vangit on vapautettu ja integroitava yhteiskuntaa, jotta vältetään rikosaalloilta ja tämmöiseltä crime lord-meiningiltä. Ja sitten on julistettava riemuvuosi ja kaikki velat on mitätöitävä, koska rahallinen velka on nykyään ihan täysin turha rasite ihmiselle, joka tuhoaa monien elämän, joka on oikeastaan ihan merkityksetön juttu. Joten jos siitä päästäisiin eroon, niin se lisäisi sosiaalista kestävyyttä. No mutta Orlovin mukaan tämä on vain ajatusleikki, sillä romahtava supervalta ei periaatteessakaan voi toteuttaa politiikkaa, jolla se lakkauttaa itse itsensä. Eli romahtava systeemi ei pysty siivoamaan omia jälkiään. Ja tässä Orlov ammentaa erityisesti kokemuksestaan romahtavasta Neuvostoliitosta, missä tämmöinen romahtavan supervallan poliittinen järjestelmä ei pysty oikeastaan tekemään kenenkään kannalta mitään hyödyllistä. Mieluiten olisi tekemättä yhtään mitään. No joo, otetaan seuraava, kiitos. No sit tullaan tähän tavallisten ihmisten tasolle. Eli Orwell korostaa, että tavallisen ihmisen tapauksessa romahdus ei ole mikään spektaakkelimainen tapahtuma, jota seurataan televisiosta tai joka julistetaan, että nyt se on alkanut, että jee. Yeah. Vaan oikeastaan romahdus on hyvin arkista, jokapäiväisten asioiden vaikeutumista ja elämän suunnitelmien karjoutumista. Eli romahdus ei ole semmoinen on-off-juttu, missä vanha elämä lakkaa ja sitten ikään kuin joku supersankari repästään sieltä se oma survivalisti persoona esiin ja aletaankin kaivaudutaan jonnekin pommisuojiin tai mitä tahansa. Ja Orlov korostaa, niin kuin Terekin äsken sanoi, että se on koko ajan käynnissä Yhdysvalloissa jatkuvasti. Niin kuin, romahdus on henkilö- ja perhekohtaista ja aluekohtaista. Se voi liittyä vaikka jonkin kaupungin, joka on riippuvainen jostain teollisuudesta. Teollisuus lähtee, niin voidaan sanoa, että se kaupunki silloin romahtaa tietyssä mielessä. Eli tiettyjä alueita ja ihmisiä ja perheitä vaan tippuu pois pelistä. Ja silloin se vaan näyttää silleen, tai ihmetyttää, että miksi näin tuollaisia pummeja, kun sen naapurit vielä menestyy. Eli tämä just vaikeuttaa sitä, että sitä ei julisteta, vaan se on ehkä niin kuin psyykkisesti ja sosiaalisesti tosi vaikea tulla toimeen sen kanssa. Otetaan seuraava kiinnos. Niin tosiaan just tuohon edelliseen liian vielä viitaten, niin Orlovin mukaan siis romahdus on laajasti väärin ymmärretty aihe. Ja hän nimenomaan viittaa yhdysvaltalaisen romahdus
preppaus- ja survivalismikeskusteluun. Ja Orlov osoittaa monia ongelmakohtia, että se ei ole todellakaan niinku realistista. Että se synkkä arki tulee vastaan ja sellaiset yleiset preppausyritykset ei vaan toimi. Ja tässä mä nyt olen poiminut joitain kritiikkejä, mitä Orlov esittää tällaista valtavirtaista survivalismia kohtaan. Eli niin modernien, urbaanien ja hyvin koulutettujen länsimaalaisten ihmisten reaktiot mahdollisiin apokalyptisiin tapahtumiin, kuten talousromahtukseen tai ympäristökatastrofiin, on niin aika typeriä Orlovin mielestä. Esimerkiksi tämmöistä aseita keräävää, tölkkejä hamstraavaa ja pommisuojin vetäytyvää survivalismia, niin heille Orlov ehdottaa, että he voisivat ihan hyvin haudata itsensä elävältä, että se on ihan yhtä järkevää touhua. Ja se on myös todella yksilökeskeistä, että se oikeastaan vaan jatkaa länsimaista individualismia. Se on yhden henkilön tai yhden ydinperheen kaivautuminen johonkin pommisuojaan. Sitten rahaa Orlov miettii silleen, että sijoittaminen johonkin erilaisiin finanssituotteisiin tai kullaan tai jalokiveen ja hopeanhamstramiin, niin sekään on järkevää, että se Orlov huomauttaa, että se niin kuin pätee just jossain talousnotkahduksissa, että jos se oikeasti on vain notkahdus, mutta jos se on romahdus, niin silloin sen rahallinen arvo ei palaa, vaan jää jäljelle vaan käyttöarvo. Eli tällaista rahan ja kullan hamstraamista hän kritisoi. Ja myös tällaisiin niin kuin yhteisöorganisoimisprojekteihin Orlov suhtautuu skeptisesti. Hänen mukaansa ne vaan on niin tällaista rikkaan valkoisen keskiluokan harrastus. Ja sen sallitaan jatkuvan niin kauan kuin toiminnalle on rahoitusta ja se noudattaa lakia ja rakennusmääräyksiä ynnä muuta. Ja että esimerkiksi maahanmuuttajilla, kodittomilla ja muilla huonompiosaisilla ei ole periaatteessa samoja mahdollisuuksia, mutta he organisoituu spontaanimmin ja ehkä kestävämmin tavallaan todelliseen tarpeeseen. Että jos jotain tällaisia yhteisön muodostuksia kaupunkiympäristössä pitäisi seurata ja ottaa oppia, niin Orlov varmaan viittaisi sitten johonkin, että katsokaa mieluummin, miten jotenkin maahanmuuttajayhteisö hoitaa asian, vaikka vähän vihamielisessä ympäristössä. Ja sitten ylipäätään vihreiden tai eko tai luomu tai minkä tahansa tuotteiden ostamista hän kritisoi. Et mä oon kääntänyt yksi lause, voisi mennä jotenkin näin Orlovilta, että jos haluat edistää ympäristön suojelua ja valmistautua elämään ilman kuluttajatuotteita, niin kuluttajatuotteiden ostaminen ei vaikuta hyvältä idealta. Paljon järkevämpää on olla ostamatta mitään. Ja sitten niin tässä nyt sit ehkä voi jollekin tulla jonkinlaiset defenssit päälle, että mitä se nyt tällaista, että näähän on ihan hyviä juttuja joidenkin mielestä, että miksei näitä nyt kannattaisi tehdä. Mutta ehkä sen sijaan, että niin ei kuuntelisi Orlovia tässä, niin koittaa löytää just sen kritiikin ytimen, mikä on jotenkin ehkä se kuuluisi jotenkin näin, että oikeastaan niin kaupunkilainen keskiluokka ja tällaiset meikäläiset vaan niin on keksimässä pyörää uudelleen siinä mielessä, että niin joku maalaisjärki tai perhe tai yhteisöt olisikin niin tärkeitä. Että ihan kuin me nyt uudelleen tai keksittäisiin ensimmäisenä ihmisenä maailmassa. Kun kuitenkin maailmassa on varmaan miljardeja ihmisiä, jotka pärjää ilman sähköä ja kauppojen tarjontaa. Ja voivat turvautua perheensä ja sukunsa apuun, jos vaikka kaupan tarjonta tai poliittinen järjestelmä romahtaa. Eikä nämä ihmiset ole missään myössä survivalisteja, mutta he selviytyvät, koska heitä ei ole käsitetty avuttomiksi, yksilökeskeisiksi kaupunki-ihmisiksi. Orlov käyttää termiä factory farm humans, eli vähän niin kuin tämmöinen niin tuotantoeläimeen vertaa modernia kaupunkilaista, että se on todella avuton. Jolloin sitten niin kuin voisi todeta, että yleisesti voisi sanoa, että ihmiset, jotka kerääntyy keskustelemaan survivalismista, maailmanlopusta tai ekokatastrofeista, eivät selviä yhteiskunnan romahduksesta. Ne, jotka ovat selviytyjäainesta, liikkuvat aivan muissa piireissä ja ajattelevat aivan muita asioita.
No sit näitä esimerkkejä, mitkä vois toimia, niin Orlovammenta aika paljon Neuvostoliitosta ja miten siellä ihmiset selviytyy. Ensiksi tietenkin pitää valita perhe- ja ystävyyssuhteita, koska mitään niin kuin säilyketölkkejä tai aseita tai mitään tärkeämpää on nimenomaan suhteet ja verkostot. Tämmöinen täysin aineeton pääoma. Ja nimenomaan tämä on niin kuin näpäytys semmoiselle niin kuin itseensä käpertyvälle survivalistille, että nimenomaan ei niin, vaan päinvastoin, jos voi, niin luo vielä lisää suhteita, vielä parempia suhteita ja parantaa niitä entisiäkin vielä enemmän. Eikä niin, että muuttuu semmoiseksi oudoksi, yksinäiseksi tyypiksi. Sitten toinen on tämä, mihin vähän Terekin viittasi, että ja mitä Orlov on huomannut, että tämmöinen kriisiytyvä poliittinen järjestelmä voi muuttua aika pelottavaksi ja voi alkaa vainoamaan ihmisiä ja näin, jolloin sitten sen rattaisiin ei vaan kannata jäädä, jolloin sitten seuraa se, että kannattaa tulla hyvin toimeen, nämä kaksi seuraavaa kautta, kannattaa tulla aika hyvin toimeen byrokratian ja juridisten järjestelmien kanssa. Jos vähänkin epäilee, että ei tule toimeen, niin sitten taas kannattaa olla tutkan alapuolella. Mutta missään nimessä ei ole järkevää mennä sinne ja tekee jonkinlaista, tavallaan tuo julki tällaisia ongelmia, vaatii oikeuksia näkyvästi tämmöiset järjestelmät, joka välttämättä ei ole aikeissakaan antaa niitä. Sitten toi seuraava kohta, hamstraa kestävän talouden tarvikkeita, niin Orlov viittaa siihen, että jos ihmisen sattuu olla joku ammatti tai joku muu, niin se voisi hankkia sellaisia tarvikkeita, niin se voisi jatkaa sitä ammattiaan romahduksen jälkeen. Esimerkiksi Orlov itse purjehti ja elää purjeveneessä, ja hän on pohtinut, että miten esimerkiksi näiden dieselillä käyvien tankkereiden jälkeen voisi maailma kuljetusalaa hoitaa purjeveneillä. Niin hän sanoi, että esimerkiksi jotkut nykyään keinomateriaaleista tehnyt purjeet ja vaikka tietynlaiset kuparinaulat, niitä voisi olla ihan hyvä olla varastossa. Et ylipäänsä se, mitä aikoo tehdä romahduksen jälkeen, niin olisi tällaisia joitain välineitä sitä varten. Mutta sitten itse asiassa tässä talouspuolesta Orlov on myös huomauttanut, että mikään kestävä talouden pyörittäminen niin kuin tämmöinen yrittäjämielessä ei kannata niin kauan kuin se vanha öljysysteemi tai fossiilipolttoainesysteemi on toiminnassa. Eli se sanoi, että jos nyt haluaa perustaa kilpailevan vaikka kuljetusyhtiön tai ruokaa tuottavan porukan, niin se todennäköisesti ei pärjää. Tai sitä voi vähän aloitella, mutta se sanoi, että sitten se alkaa menestymään, kun tämä nykyinen systeemi alkaa hajota. Sitten vaihtoehdolle tulee tarvetta ja sitten se kilpailu katoaa markkinoilta. Eli Orlov tavallaan on hahmotellut tämmöisiä kaavoja, että se fossiilitalous käyrä kyykkää ja hyvin pian sen loputtua tai jo vähän ennen kuin se kokonaan on loppunut, niin starttaa se niin sanottu kestävän talouden ja tuotannon ja muut muodot. Ja tämä sitten seuraavan ihmisen yrittelijäisyydestä ja verkostoitumisesta. Sitten toi seuraava kohta. Että se voisi sanoa näin, että länsimaissa moni ihminen hankkii tarvitsemassa hyödykkeet ja palvelut siten, että 90% ostetaan vierailta ja 10% saadaan läheisiltä. Tämä asetelma kääntyy päälailleen. Suhteen on oltava päinvastainen. Kun valuutta ja vähittäiskauppa pettävät, yksin asuva ihminen, joka on tottunut ostamaan kaiken tarvitsemaansa, jää tyhjän päälle. Eli se niin Orlovin pointti on, että jo ennen romahdusta pitäisi pyrkiä saavuttaa tämmöinen suhde. Koska nykyään kuka tahansa kaupunkilainen voi koko ikänsä omalla vaikka kuukausipalkallaan elättää itsensä niin, että se ei tarvii oikeastaan keneltäkään läheiseltä yhtään mitään, noin niin kuin pahimmillaan. Ja se aina ostaa kaikki tuotteet ja palvelut. Eli semmoinen jää täysin tyhjän päälle. Ja sitten myös toi asetelma kääntyy päälailleen. Ne, jotka nykyään pärjää hyvin, sanotaan rikkaat, akateemisesti lukeneet ja lainkuuliaiset, niin niiltä puuttuu monia semmoisia taitoja ja ideoita, joita oikeasti voisi tarvita romahduksen jälkeen, jolloin sitten meidän pitäisi alkaa oppia köyhiltä, lukutaidottomilta ja rikollisilta, miten tiettyjä asioita tehdään. Tietenkään voi suositella kenenkään tekevän rikoksen.
Sitten Orlov on lanseerannut tämmöisen käsitteen kuin rautakolmio, mikä erityisesti liittyy yhdysvaltalaiseen unelmaan, missä on auto ja oma koti ja perhe. Ja hänen mukaansa tämä on kestämätön asetelma, ja just sen takia moni yhdysvaltalainen perhe on käytännössä tuhannut elämänsä viime vuosina, kun tuli näitä, mitä niitä asuntokuplia ja muuta. Kerran yhdessä radiohaastattelussa sitten sinne soitti yksi mies, joka kysyi Orlovilta, että hei, että minä olen pahinta riskiryhmää romahduksessa, eli keskiluokkainen ja keski-ikäinen mies, koska Orlov on aikaisemmin tuonut esille, että nämä todennäköisemmin tekee itsemurhan tai ei muuten vaan kestä. Ja muistaakseni Linkolakin on jossain kirjoittanut, että Neuvostoliitossa ne sippas ekana silloin, kun vanhat tädit meni laittaa jotain perunoita kasvimaalia ja kasvatti lapsia, niin nämä miehet sitten vaan ryyppäsi itsensä hengiltä. No joka tapauksessa niin sitten tämä mies kysyi Orlovilta, että mitä hänen pitäisi tehdä, niin Orlov sanoi ehkä vähän tälleen, en tiedä kuinka vakavasti se pitäisi ottaa, se sanoi, että ota loparit, myy auto ja myy talo, mene jonnekin vuodeksi kalastelemaan niin rahoilla ja mieti mitä haluat tehdä ja selkeä rakenna sun elämä uudelle pohjalle. Ja Orlovin oma esimerkki tietysti mielessä näyttää vähän suuntaa, että hän asustelee siellä purjeveneessä ja pyrkii harjoittelemaan koko ajan tämmöistä kestävyyttä. Ja tämä pointti on se, että jos sen tekee vapaaehtoisesti, eli särkee tämän asetelman, niin silloin se voi tehdä suunnitelmallisesti omalla ajalla ja niin, että sanotaan, että se henkilö tai sen perhe pystyy vielä niin kuin onnelliseen elämään sen jälkeen. Mutta jos se tapahtuu pakon edessä niin, että tulee joku varattomuus, työttömyys tai ulosotto, niin se voi tuhota sen koko perheen elämän. Ja sitten lopulta Orlov sanoo, että vältä stressiä, lepää ja säilytä huumorin tai. Eli pahimmillaan tämmöinen preppaa ja survivalisti tyyppi voi polttaa itsensä loppuun murehtimalla ja säntäilemällä ennen kuin mikään on edes tapahtunut. Joo, kiitos. No, ensiksi voisi sanoa, että Orlovin just tämmöinen kritiikki kohdistuu myös tämmöisiin länsimaalaisiin ydinperheihin. Että jos perhesuhteet, Orlovin mukaan perhesuhteet, jotka perustuu romanttiselle tai eroottiselle niin kuin ytimelle tietyssä mielessä, niin ne on lopulta hyvin heikkoja ja tämmöinen modernin yhteiskunnan tuotos. Ja Orlov niin kuin väläyttää, että oikeastaan monien kulttuurien perhekäsitykseen liittyy tämmöiset asiat kuin joku pyhä velvollisuus tai perheen kunnia tai vastuu heimoa kohtaan, mitkä on modernille ihmisille täysin käsittämättömiä. Mutta ne on semmoisia sosiaalisia järjestelmiä, laajoja perhekuntia tai sukuja, jotka oikeasti kestää monenlaisia kriisejä. Ja Orlovin mukaan se tärkein pointti, että historia osoittaa, että ne on kestänyt satoja vuosia, ne on kestänyt ulkomaisia miehittäjiä, ne on kestänyt monia asioita. Eli sille on näyttöä, että tällaiset porukat kestää ja selviää. Ja moderneissa yhteiskunnissa, niin kuin Yhdysvalloissa, lähinnä niin kuin esimerkiksi just maahanmuuttajaryhmistä löytyy vielä tällaista sosiaalista koheesiota. Ei enää niin sanotu niin kuin natiiveja, ehkä natiivi tai siis ei natiivi, vaan valkoisen yhdysvaltalaisen väestön. Ja Orlo sanoi, että me voidaan yrittää vastata, että me luodaan näisiä epämuodollisia vapaaehtoisuuteen perustuvia ryhmiä niin kuin tavallaan tyhjästä, ne niin kuin tällaiset niin kuin moderni kaupunkiväestökin, mutta hän ei vaan usko, että se ikinä niin kuin saavuttaa samanlaista kestävyyttä. Niin Orlovilla on itsellään tuossa kirjassa, jonka mä laitoin kiertämään, se tekee tapaustutkimuksia, missä käsittelee ainakin pataaneita, jotka siis on Afganistanin ja Pakistanin rajalla asuva kansa. Tässä on itse asiassa pataanilapsia kuvassa.
Sitten romaneita hän käsittelee myös ja Venäjän mafiaa. Ja Orlov viittaa tähän keskusteluun, miten sitten hänen mukaansa tämmöinen keskiluokkainen, länsimainen, ympäristöasioita ajatteleva ihminen nyt sitten voisi sanoa, että mutta nämähän ovat sulkeutuneita, vihamielisiä, naisia alistavia, yksilön vapauksia polkevia ryhmiä, että eihän nyt tällaista voi. Mutta Orlovin pointti onkin se, että hän tutkii niitä sellaisia sosiaalisia yksiköitä, jotka kestää. Ja lisäksi hän sitten jossain tällaisessa keskustelussa lisäsi, että niin, että esimerkiksi yksi yhdysvaltalainen kritisoi häntä yhdessä tilaisuudessa, niin sitten hän vastasi vaan siihen, että niin, että mitä voi sanoa kulttuurin edustaja, missä on hirvittävät määrät terveys- ja mielenterveysongelmia, joka aiheuttaa sotia ympäri maailmaa ja aiheuttaa ympäristökatastrofia, täyttää meret paskalla ynnä muuta. Että oikeastaan, jos me mietitään, niin tällä selkään kulttuuri, meidän kulttuurin edustajalle ei ole mitään varaa kritisoida noita ryhmiä. Ja sitten ne on esimerkiksi ulkopuolisiin vihamielisesti suhtautuvia ja sulkeutuneita, niin Orlov vastaa siihen nimenomaan ja juuri sen takia ne on selviytynyt, koska ne ei suostu ole kaikkien kanssa tekemisissä samalla tavalla, niin menee aina oma suku tai perhe etusijalle. Ne ei välttämättä halua kouluttautua, mikä on jonkun ihmisoikeuksien näkökulmasta käsittämätöntä. Mutta sekin voi olla yksi osa sitä kestävyyttä, että ne ei kouluttaudu meidän niin kuin näkemyksiin ja elintapaan. Ne ei ota käyttöön kaikkia teknologioita, mikä on meidän mielestä taas täysin järjetöntä. Mutta ne kestää Orlovin mukaan. Se huono uutinen on vaan, että niihin oikeastaan pitäisi syntyä. Niihin ei oikeastaan voi liittyä. No, mutta Orlov on kuitenkin optimisti kaikesta huolimatta, eikä se niinku varmaan puhuisi noita juttuja, jos ajattelisi, että kellään meistä ei ole mitään toivoa. Eli sen mukaan oikeastaan, että kun nämä asiat on tiedostettu, niin voisi alkaa ottaa aika rennosti ja alkaa suunnittelemaan omaa elämää ja ehkä seuraamaan vähän yhteiskunnan tapahtumia, mitä edellytyksiä siinä on jatkossa elää ja mitä edellytyksiä on pärjännyt. Ja just nimenomaan Orlovin mukaan liika pyristely nyt johtaisi vaan sitten semmoiseen loppuun palaamiseen. Eli pitää pyrkiä mukavuuteen ja ajattelee asiat ennakolta. Ja tässä taas just se, että niinku se taistelu siinä poliittisessa koneistossa tai omien oikeuksien vaatiminen tai jotain tällaista, niin hänen mukaansa olisi tietysti mielessä turhaa. Että jos ei näytä onnistuvan, niin sitten vaan menee sen tutkan alapuolelle ja yrittää etsiä muita keinoja ja toivoo, että se poliittinen tai joku muu koneisto ei tee elämää ihan sietämättömäksi. Ja tässä taas tulee sitten esille tämä Orlovin näkemys, että et ylipäänsä tässäkin niinku selviytymisessä tällaisissa niin ihmisten on hyvä muistaa, että oltaisiin niinku velvollisuuden tuntoisia ja muistettaisiin, että työskennellään kumminkin elinkelpoisen planeetan puolesta. Tässä oli kaikki. Ota sä Pasi kysymyksiä sieltä, niin on jo. Joo, sieltä. Näyttäisi, että Orlovin teorian ydin on se, että sosiaalinen romahdus on estettävissä. Otetaanko siihen romahdus diaan? Vielä taaksepäin. Eli että se sanoisi, että tähän kannattaisi panostaa. Et ei kannata panostaa noihin ylempiin, ne on jo mennyttä. Mutta laittakaa paukut tuohon neloseen, että koittakaa jymähtää siihen tasolle. Mutta siis se tarkoittaa todella sitä, että jos ei voida estää sosiaalista kollapsusta, niin kaikki menee. No käytännössä joo. Sitten se alkaa olemaan semmoista tosi surullista, että Orlov tuossa kirjassaan se tapausesimerkki tuosta vikasta, tuosta vitostasosta on semmoinen joku afrikkalainen heimo, jonka elämää on haitannut tämmöiset keinotekoiset valtionrajat ja sen elämän edellytykset on täysin tuhoutunut ja siellä niin kuin äidit ei pidä huolta lapsistaan ja kaikki varastaa toisiltaan ja se on ihan absurdia se meidänkin. Tähän vielä yhden asian sanoisin.
Russell, siis hyvä ja etevä filosofi, huomauttaa, että hulluuden muodot ovat niin monet, että meidän on mahdotonta olla onnellisia. Mutta tärkeintä olisi, että me olisimme hyveellisiä ja onnettomia. Niin, ja voisin vielä lisätä, että Orlov on itse tuossa kirjassaan väläyttelee sellaista ajatusta, että oikeastaan me ollaan länsimaisen Yhdysvalloissa edetty jo tähän kulttuurisen romahdukseen asti, eli meillä on jo kaikkien sota kaikkia vastaan, mutta se ei vaan näy, koska me pystytään ostaa kaupasta tavaraa ja muuta. Eli se sanoo, että me ollaan oikeastaan niin kuin myyrän työnä jo tuhottu tämä sosiaalinen taso, ja sitten kun poliittinen romahdus koittaa, me pudotaan suoraan tänne. Eli sen takia me ei olisi alettava rakentaa tätä, koska tätä ei enää ole. Nyt on vaan kaupunkiyksilöitä. Esittääkö tuo Orlov jotain sen tyyppistä, että sitä voisi niinku kääntää toisinpäin, että okei, kun saadaan tämä vitostaso toimimaan, niin sitten voidaan edetä neloselle ja saada nelonen toimia, ja sitten taas jonkunmoinen poliittinen järjestelmä kolmosella ja tällä tavalla. Päättyykö se sen spekulaatio siihen, vaikka nyt katsotaan, että mihin saakka joudutaan tässä romahduksessa? Joo, käytännössä sen sanon, että eri alueilla voidaan pudota eri nopeuksia eri tasoille asti. Ja hän pitää ilmeisesti ehkä jonkinlaisena ihanteenaa sitten tätä nelostasoa. Eli hän puhuu näistä 150 luvuista, jotka olisi optimaalisia heimokokoja, sukukokoja, armeijaorganisaatiokokoja, yrityskokoja ja tämmöisestä tutkimuksesta, jonka mukaan noin 150 henkeä olisi semmoinen ihmisen sopiva ympäristö. Ja tämä, mikä on väistämätöntä, varsinkin nämä ylimmät tasot, Orlov sanoo, että ne on nimenomaan tämän öljyn ja muun ydinvoiman tämän ansiota, ja toivottavasti sinne ei enää koskaan mennä. Mutta Neuvostoliitto toipui siitä, koska kuitenkin oli vielä esimerkiksi ihan hirveät öljy- ja kaasuvarannot niin kuin siellä maaperässä. Että se ei ollut pysyvää, mutta Yhdysvaltojen romahduksessa hän palaa pysyvää. Oikeastaan sanotaan sen takia, että jos joku muistuttaisi mua, kun mä puhun sitten viimeisenä siitä vedestä, jos täällä joku vielä on paikalla, niin mä en ollut ajatellut, että mä puhuisin ollenkaan sellaisesta latinalaisen Amerikan alkuperäiskansojen käsitteistöstä ja elämänkatsomuksesta lähtöisestä ajattelutavasta, jolle on espanjankielinen nimitys buen vivir, eli hyvä elämä, joka oikeastaan viittaa just siihen, mihin tuo Orlov viittaa noissa erilaisissa yhteisöissä. Ja se niin kuin kertoisi siitä minkälaisia sisältöjä siinä niin kuin vaihtoehtoisessa kehityslinjassa voisi olla. Se on poliittisesti noussut vahvaksi keskusteluaiheeksi nyt globaalissa etelässä sen takia, että tämä länsimaislähtöinen kehityskehitys, niin kuin se näyttäytyy niin kuin hirvittävänä ja irvikuvana kehitykselle, ja jotta voitaisiin niin poliittisesti keskustella asioista, niin on haluttu niin kuin muotoilla semmoinen erilainen kehityskäsitys. Se on syvällisesti erilainen kehityskäsitys, mutta siinä on selvästi yhtäkohtia tuon Orlovin ajatteluun nähden. Tuo on yksi esimerkki, jonka Pasitos kertoi tuosta afrikkalaisesta jutusta, jossa heimo on kadottanut koko kulttuurisen koodistonsa sen takia, että keinotekoiset valtionrajat on rikkonut sen yhteisön, niin sama on tapahtunut monella muulla tavalla Afrikassa, just että kun on ajateltu, että siellä väestön kasvu on suurta, niin se itse asiassa ei ole mitenkään hallitsumatonta suurta ollut missään muissa yhteyksissä kuin niissä yhteyksissä, jossa perinteiset yhteisöt on rikottu ulkopuolisen paineen takia. Että esimerkiksi länsimaislähtöiset ylikansalliset yritykset on saanut hallintaansa, ei välttämättä omistukseensa, mutta hallintaansa niin kuin siihen globaalin maatalous
systeemin piiriin maata niin, että näiden ihmisten on ollut pakko muuttaa sit kaupunkeihin ja käytännössä slummeihin. Ja kun se koko ympäristö muuttuu, johon kulttuurinen koodisto on sidoksissa, niin se on myöskin niinku rikkonut ne koodistot, joilla tämä lisääntyminen on ollut rajoitettu. Et eihän missään yhteydessä ihmiset vaan paneskelee upimähkää kenen kanssa vaan ja tee sillä lailla lapsia. Et se on ihan absurdi ajatuskin. Joo, ja sitten tuli mieleen myös tämä Orlovin yhteys edelliseen puheen, eli Wadeniin, jossa Waden taas on just korostanut tätä, että yhteisöt, joilla on jonkinlaista esimodernia syntytietoa ja jotka on aineellisesti ja henkisesti omavaraisia, niin voi selvitä. Ja tässä mielessä just se ratkaisun avaimet, just niin kuin Tere Wadeninkin ja Orlovin ajattelussa tuntuisi olevan vähän samansuuntaisia. Koska tässä just tässä alkuperäajattelussa, että niin miettiä Suomen kohdalta sillä, että pitäisi miettiä enemmän korostaa semmoisia, että on tehty asioita joku 100 vuotta sitten esimerkiksi. Joo, esimerkiksi muistaakseni Waden on jossain sanonut, että jos mietitään, miten selvitään öljyhuipun ja talousromahduksen jälkeen, niin jonkun meidän ison äiti todennäköisesti tietää. Eli tässä tullaan taas siihen, että ei jonkun meikäläisen, joka on vaikka pelaillut tietsikkaa lapsena, niin ei mun kannata sitä keksiä uudelleen, vaan mun isoäiti voisi sen tietää. Eli se on tää niin kuin antimodernia tai esimodernia ajattelua. Ja Orlovissa on käytännössä kaikki hänen esimerkkinsä on esimoderneja, koska ne on ollut ennen modernisaatioa. Ja niissä on sellaisia elementtejä, että ne pystyy vastustamaan sen modernisaation hajottavia voimia. Voisin tähän väliin mainostaa nyt, kun nyt puhutaan tästä selviytymisestä, niin ensi viikolla on keskiviikkona tuolla Kaksissa kasvoissa kello 19 näitä ravintelivalistusiltamien aiheita, niin Tere Wadén on puhumassa tästä uudelleen alkuperäiskansaistumisesta ja syntytiedosta, mikä nimenomaan eittämättä liittyy tähän. Joo, et varmaan niin kuin löytämiseen uudelleen tavallaan tähän ympäristöön. Niin, että kun tämän keskustelun pitää mielessä menee sinne, niin se on aika hyvä jatkuma varmasti. Älypuhelimesta sen Orlovin blogia, niin se on näköjään julkaissut Suomesta jonkun artikkelin pari viikkoa sitten. Joo, siellä on yksi suomalainen tyyppi. Siinä tokaslauseessa taisi lukea sen tyypin nimi, joka on tavallaan vierailijana kirjoittanut artikkelin semmoiseen sarjaan kuin Communities That Abide, eli yhteisötkö kestävät. Ja siinähän niin kuin tulee esille sitä, että tämmöinen trespassingin estokulttuuri Suomessa ei tulisi kyseeseenkään, että hän korostaa niin joka miehen oikeuksia ja vapaata liikkuvuutta ja maan vapaata käyttöä. Ja siinä tavallaan yhdysvaltalaislukijoille se näyttäytyy varmaan aivan omituisena. Että jos joku romahdus tulisi, niin Suomessa joku voisi mennä poimia sieniä ja sitten sitä ei ammuttaisi. Että siinä niin kuin tähän keskiin. Se on ihan kiinnostava juttu. Että kyllä niin kuin siellä niin kuin suomalaisillekin lukijalle on kiinnostavia pointteja. Ja Orlov joskus aikaisemmin viittasi Suomeen mainitsemalla, että Suomella oli maailman viimeinen purjeilla toimiva kauppalaivasto. Joo, jos ei muita puheenvuoroja ole, niin otetaan vielä aplodit kerran.